Tervetuloa taas Inton julkisten hankintojen infoon ja nyt on vuorossa sitten vinkki kolmonen eli opastusta hankintojen seurantaan ja tarjoamiseen. Ja tämä on nyt sitten Antti, eikö vaan sellainen osio, missä käydään ihan käytännön näkökulmasta läpi näitä erilaisia järjestelmiä ja niiden hyödyntämistä ja käyttöä. Kyllä vain, juurikin näin ja otan tuosta muutamia käytännön esimerkkejä tosiaan esille ja mulla on ollut tänään valitettavasti tuon Hilman tunnukset jostain syystä jumissa. Mä oon muutaman esimerkin kerennyt sieltä toki poimia, käydään ne ainakin läpi ja sitten tuossa mulla on muutamia vanhoja kuvakaappauksia hankintakalentereista ja seurantajärjestelmistä, niin päästään niitä ainakin käymään läpi. Mutta mennään näillä ja tosiaan taas saa kysyä, keskeyttää mihin väliin vaan. Ja toivon, että ainakin noista muutamista esimerkistä heräisi kysymyksiä ja kommentteja. Ja katsotaan sitten, minkä verran meillä vielä loppuun jää aikaa, että käydäänkö avointa keskustelua enemmän. Lyhyt kertaus, mitä tuossa ihan alkuun käytiin. Eli mistä saan tietoa suunnitteilla ja avoin olevista kilpailutuksista, niin Hilma, pienhankintapalvelu, eri hankintayksiköiden omat hankintakalenterit tietenkin, ihan manuaalisella seurannalla, mutta Hilmasta voi ilmaiseksi yritys tehdä itselleen sinne tunnukset, käyttää sitä Hilman palvelua täysin vapaamuotoisesti ja käytännössä sitten sähköpostiin tulee säännöllisin väliajoin aina kun uusi hankintailmoitus tai ennakkoilmoitus on julkaistu tietyillä kriteereillä, niin tulee sitten Vahdin kautta teille käytettäväksi. Tosiaan siellä Claudia Merselin puolella on semmoinen ehkä lisäominaisuus nimeltään sopimuskausien seuranta. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä Claudia Merselin palvelu seuraa kaikkia mahdollisia julkisen sektorin kanavia, myös kuntien ja hyvinvointialueiden kotisivuja ja esimerkiksi vaikka valtuustojen ja hallitusten päätösten asiakirjoja. Kaikissa kunnissa ja hyvinvointialueilla sairaanhoitopiireissä kaikki päätökset, hallituksen ja valtuuston päätökset on julkisia asiakirjoja ja esimerkiksi budjettiin, investointeihin tai tuleviin kilpailutuksiin liittyen on mahdollista tällä Claudia Merselin hakuvahdilla myös kerätä tietoa, että milloin sopimuskaudet on päättymässä ja myös sillä tavalla ennakoida sitä mahdollista omatoimista myyntiä tai ylipäätään sitä valmistautumista, että nyt tiedetään, että vuoden päästä julkaistaan todennäköisesti uusi tarjouskilpailu, niin on vielä hyvin aikaa siihen varautua. Ja mä otan tässä alkuun nyt muutamia esimerkkejä hankintakalentereista, koska lainsäädäntö ei sinänsä velvoita hankintayksikköjä ylläpitämään omia henkkohtaisia hankintakalentereita, mutta lainsäädäntö ja hankintalaki erityisesti edellyttää, että hankintayksiköllä on niin sanotusti tietynlainen tietämys ja tuntemus markkinoista, eli on markkinatilanteen tietämys. Ja monesti hankintakalenteri yksinkertaisuudessa on ehkä paras tapa tähän ja myös sitten siihen niin kuin tuleviin vuoropuheluihin liittyen. Ja mä oon tähän muutamien organisaatioiden hankintakalentereita ottanut nyt esille. Ensimmäisenä on Kela. Ja tämä Kelan hankintakalenteri antaa kohtuullisen laajasti ennakkotietoa tulevista kilpailutuksista. Ja näin ollen myös lisää ihan Kelan oman hankintatoimen avoimuutta ja suunnitelmallisuutta. Ja taas yritysten on helpompi varautua tuleviin kilpailutuksiin. Ja tosiaan tämä niin kun hankintayksikköhän tämä ei millään tavalla sido. Ja sitten jos vaikka ajatellaan, että siellä on hankintakalenterissa on kohteittain yhteystiedot, vaikka nyt tässä tilanteessa Kelan työntekijöille, niin siis heihin voi ja saa ja pitääkin olla yhteydessä. Mutta jos yritys on yhteydessä, niin se ei millään tavalla käynnistä sitä tarjouskilpailua eikä myöskään niin kuin velvoita millään tavalla sitten hankintayksikköä toimimaan.
Ja tässä on tosiaan esimerkkinä Kelan hankintakalenteri. Ja tämä on hyvin, hyvin yksinkertainen, selkeä ja siis löytyy ihan vaikka googlettamalla Kelan hankintakalenteri. Ja tässä oikeassa kuvassa näkyy tuotealuepalvelut, niin siellä on esimerkiksi lääketietokanta, arvioitu tarjouspyynnön julkaisuajankohta kuluvan vuoden lopussa viimeisen neljänneksen aikana ja suuruusluokka on EU-kynnysarvon ylittävä hankinta. Sitten jos tuosta katsotaan vaikka tuolta alempaa, niin siellä on Turun uusien toimitilojen kupittaan tilojen siivouspalvelu ja se on myös EU-kynnysarvot ylittävä hankinta ja tämän vuoden viimeisen neljänneksen aikana on tarkoitus julkaista tarjouspyyntö. Pakko tähän väliin huikata, että sieltä muuten löytyy Seinäjoen Kelankin ulkoalueiden hoito. Hankintakalenterista vilkasin sitä tuossa äsken nopeasti. Joo, totta. Mä mietin, onko se tässäkin esillä, mutta ei tässä ollutkaan. Mutta joo, kyllä sieltä löytyy ja siis nimenomaan valtakunnallisesti. Ja jos näin, niin kuin, mä itse vaikka yrittäjänä katson tätä listaa, niin kyllä niin kuin, tämä antaa mulle heti semmoisen niin kuin ajatuksen, että hei, tuossa olisi semmoinen kokonaisuus, mihin mä voisin vaikka tehdä yhteistarjouksen jonkun toisen yrityksen kanssa. Nyt mä tiedän, että tarjouspyyntö todennäköisesti julkaistaan vaikka loka, marras, joulukuun aikana, niin nyt mulla on tässä vielä aikaa ottaa johonkin mahdolliseen yhteistyökumppanin yhteyttä, alkaa suunnitella, alkaa miettiä, ottaa myös yhteyttä tuonne Kelan suuntaan ja kysyä ihan tämmöisiä sallittuja yleisiä aiheita, että hei, että mitenkäs tässä nyt edetään ja miten aiotteko järjestää vaikka vuoropuhelutilaisuuden. Niin mun mielestä tämä on niin kuin äärimmäisen hyvä tapa seurata näitä. Ja toki, jos on se Hilman tai esimerkiksi Claudia Merselin hakuvahti päällä, niin tietenkin ne antaa niin kuin Kelan ja kaikkien muidenkin toimijoiden niin kuin, mahdolliset tulevat hankinnat kerätysti, kootusti. Tässä nyt tietenkin tulee se, että esimerkiksi nyt Kelan hankintakalenterin tiedot, niin kuin ne tässä on lueteltu, niin näitähän ei vielä välttämättä löydy Hilmasta tai mistään muualta. Koska jos sitä ennakkoilmoitustakaan ei ole tehty, niin Hilmassa ja missään muussa kanavassa ei ole mitään tietoa. Se tieto on ainoastaan täällä näiden hankintayksiköiden omilla sivuilla. No sitten Järvenpään kaupungilla on hankintakalenteri. Tämä on todella kattava. Täällä on siis investointiohjelma on niinku todella, todella laajasti aukastu. Ja täällä on yhteystiedot kaupungin puolelta, keihin voi tai kannattaa olla yhteydessä, jos haluaa lisätietoja. Täällä on jossakin voi olla jopa alustavia asiakirjoja, luonnosversioita. Muistaakseni jossakin saattoi löytyä ihan hallituksen ja valtuuston pöytäkirjoja budjetista ja näin päin pois. Ja niin kuin täältä vasemmalta näkyy, niin Järvenpään kaupunki on linjannut, että heillä on tämä työllistämisehto hankinnoissa, joten niin kuin täällä niin kuin hankintakalentereissa hankintayksiköiden omilla sivuilla monesti tuodaan myös huomattavasti laajemmin sitä tietoa kuin vain, että milloin vaikka hankintailmoitus julkaistaan. Kotkan kaupungin hankintakalenteri, tämä on myös minun mielestä äärimmäisen selkeästi ja fiksusti tehty. Täällä on esimerkiksi ylimpänä viemärihuolto, imutyhjennykset, palvelualueyksikkö, toimitilahallinto, arvioitu arvo. No tässä on vähän erityyppisesti näitä nyt lueteltu, mutta tuolla on myöhemmin kerrottu, että mitä nämä lukemat kertoo. Ja arvioitu niin, että tuossa viimeisen kolmannen vuosineljänneksen aikana tarjouspyyntö julkaistaan. Ja sitten tässä on vielä yhteyshenkilö mainittu. Toimitilainsinööri Vesa Minkkinen, toimitilapäällikkö Tero Huusko. Sille voi soittaa, lähettää sähköpostia ja kysyä, että onko teillä vaikka tarjouspyynnön luonnosversiota tarkoitus julkaista? Minkälaisia soveltuvuuden vaatimuksia siellä on? Eli tämä helpottaa mun mielestä yrityksiä myös siinä, että ei, niin kun, vaikkakin siihen kunnan tai kaupunginjohtajan tai pormestarin tai valtuuston puheenjohtajakin on myös niin kun, on hyvä, että heihinkin voi olla yhteydessä, mutta esimerkiksi harvoin se kaupunginjohtaja, vaikka tässä tilanteessa harvoin Kotkan kaupunginjohtaja,
kykenee kertomaan yksittäisistä kilpailutuksista niin paljon kuin nyt vaikka tässä nämä yhteyshenkilöt. Ja jos miettii tätäkin listaa, niin täällä on, tässäkin listassa tuodaan esille loppuvuoden kilpailutuksia niin laajalta kategorialta, että tässä tulee heti niin kuin 10 yritykselle mahdollisuus tarjota. On viemärihuoltoa, kirjastoautoa, kadun paikkausmassoja, löytöeläinpalveluita, integraatioalustapalveluita, on monikanava keilausta, on viistokuvasta, on kaupunkisuunnitteluun, talousyksikköön, kulttuuri- ja tapahtumaan, infran ylläpitoon ja kirjastopalveluihin. Antti, tässä välissä sellainen huomio näistä hankintakalentereista, että tämä julkisten hankintojen avoimuus ja nämä ennakoivat hankintakalenterithan on siinä mielessä tavallaan kaksiteräinen miekka, että tämä luo mahdollisuuksia meidänkin alueen yritykselle ennakoivasti pohtia oman toiminnan laajentamista johonkin muuhun kaupunkiin, kuntaan tai maakuntaan, eli vähän kauemmas tästä kotipaikkakunnasta. Mutta sitten aivan vastaavasti myös se aiheuttaa sen, että tänne saattaa tulla kilpailua jostain muulta paikkakunnalta, joltain kasvuyritykseltä, koska hankintakalenterit antaa mahdollisuuden asioiden ennakointiin ja hyvään valmisteluun. Kyllä, nimenomaan näin. Ja musta tuli tärkeä, minkä toitkin esille, tämä niin kuin rajat ylittävä kaupankäynti, koska hyvin usein julkisten hankintojen osalta puhutaan siitä, että kuntien pitäisi ostaa oman alueen yrityksiltä. No, lähtökohtaisesti ajatushan on äärimmäisen hyvä. Tuettaisiin, hyödynnettäisiin alueen omaa elinvoimaa, alueen omia yrityksiä. Tietenkin tarjouspyyntöön ei voida laittaa, että eniten pisteitä tai laadukkain tarjous on oman alueen yritykseltä, koska se on hankintalain vastaista. Mutta jos vaikka mietitään näin, että monet, nimeltä mainitsematta mitään paikkakuntaa, mutta monien paikkakuntien yritykset voi pitää sitä huonona asiana, että muualta tulee tarjoajia, vaikkakin samaan aikaan kyseiset yritykset tarjoaa myös muille kunnille. Eli mä itse näkisin myös yrittäjänä ja ylipäätään niin kun tässä alalla työskentelevänä näkisin niin, että tämä pitäisi niin kun, koko tämä hankintakulttuuri ja siihen liittyvä keskustelu olisi hyvä niin kun avata riittävän avoimesti. Ja myös se, että niin kun, tämä on kaupankäyntiä ja miksipä ei yritykset tekisi enemmän yhteistyötä ja justiin tämä niin kun rajat ylittävä kaupankäynti ja vaikka toiminnan laajentaminen ja näin päin pois, niin miksipä ei. No sitten tämä Claudian hankintakalenteri, niin tämä on ehkä sillä tavalla varten otettava vaihtoehto, toki maksullinen, mutta kun tämä käytännössä kerää todella laajasti, varsinkin se Claudia Merselin, kun ne on nykyään yhdistynyt, niin kerää valtavan laajasti sitä tietoutta joka paikasta. Toki niin kuin monille pienille kunnille esimerkiksi Claudian tarjouspalvelu on niin kuin, voi olla niin kuin haastava käyttöön ottaa sen takia, koska se on kohtuullisen hintava, mutta taas sitten niin kuin Hilman kilpailutusalusta tai Hilman hakuvahti on yleensä niin sitten paljon suotuisampi vaihtoehto. Tässä oli esitys kaiken kaikkiaan ja meillä on 10 minuuttia aikaa. Mä voisin tuosta ottaa nyt ihan Hilmasta muutamia esimerkkejä läpi. Siinä on vähän ESPD-lomakkeeseen liittyen sekä tilaajavastuulakiin liittyen. Ja katsotaan siitä muutamia muita seikkoja vielä. Mutta onko tähän mennessä tullut kysymyksiä, kommentteja tai ihan vaikka omakohtaisia kokemuksia, niin saa vapaasti aukaista mikkiä ja kertoa ja kysyä. Joo, tosiaan sieltä kättä pystyy. No niin. Eeva. Ensimmäinen rohkea nosti käden pystyyn. Joo, kiva. Kiitos. Hei, semmoinen kysymys tulee mieleen, että kuinka usein tavallaan noiden julkisten hankintojen tulisi niin kuin kaupungissa ja ylipäätään niin kuin julkisissa tahoissa avautua. Että tavallaan
mieti vaan sitä, että kun tulee uusia palveluntoimijoita ja näin edelleen, että niin kun joskus tuntuu siltä, että ne on niin kuin pitkiä ne sopimukset. Tässä näissä sun esimerkkeissäkin puhuttiin 3 vuodesta, 4 vuodesta ja toisaalta vaikka dynaamisissa hankinnoissa tietysti niin kuin ketterämmässä tavassa toimia, mutta minkälaiset kriteerit siihen on siltä julkiselta hankkijalta, miten usein näitä tulisi niin kuin kilpailuttaa? No tietenkin siinä on tietyt reunaehdot tulo tietenkin taas hankintalaista ja direktiiveistä, mutta niin kun, jos vaikka mietitään jotenkin rakennusurakkaa, niin sehän on yksi könttäurakka, toki sillekin on olemassa se sopimuskausi. Uuden koulun rakennusurakka on aina 1-2 vuoteen useimmiten. Sitten jos puhutaan vaikka sairaanhoitopiirien tai hyvinvointialueiden sote-palveluista tai vaikka ICT-palveluista, niin kyllä siellä monesti saattaa olla ne 4 vuoden sopimuskaudet. Tässäkin tulee huomioida se, että lähtökohtaisesti hankintayksiköt käyttää 2 vuoden sopimuskausia ja sitten 2 vuoden optiokausia. Ja mä ehkä itse ajattelen tämän niin, että se on niin kuin turva sille hankintayksikölle, koska jos heillä ei ole sopimuskautta olemassa, niin he joutuu tekemään joko suorahankinnan ja sille on todella tiukat kriteerit, miten se tehdään, tai he joutuu aina kilpailuttamaan sen palvelun, jos se ylittää tietyn euromäärän. Joten tässä on, tämä on niin kuin tietyllä tapaa myös niin kuin hankintayksikölle semmoinen turvallinen ehkä seikka, joka niin kuin mun mielestä meidän yritysten ja yrittäjien tulisi huomioida. Mutta tuo on ihan totta, että varmasti tämmöiset niin kuin 4 vuoden sopimuskaudet saattaa niin kuin näyttäytyä sillä tavalla yrityksille, että nytkö meidän pitää 4 vuotta odottaa, että me voidaan edes tarjota mitään. Sitähän se ei tarkoita. Kyllähän monet yritykset voivat tarjota omia palveluitaan jatkuvasti, vaikka sopimuskaudet olisikin päällä. Ja esimerkiksi justi jos tulee jotakin yllättäviä tarpeita hankintayksiköille ja puhutaan vaikka pienhankinnoista, niin kyllä hankintayksiköllä on aina mahdollisuus ja myös oikeus ostaa ja kilpailuttaa pienhankintoja pienhankintojen periaatteiden mukaisesti. Ja tässäkin ehkä taas se vuoropuhelun merkitys, mä korostaisin sitä, koska se, että jos hyvät yritykset, hyvät potentiaaliset tarjoajat, niin jos vaikka heillä ei ole tiedossa, että onko joihinkin palvelukokonaisuuksiin sopimuskausi päällä, niin toisaalta niin kun siinä voi olla hyvinkin epämääräinen tieto, että no kannattaako mun lähteä tarjoamaan tai milloin vaikka seuraava hankinta käynnistyy ja näin päin pois. Niin taas ehkä kerran mä korostaisin sitä vuoropuhelua ja sitä niin kun itsensä myymistä, koska yritysten ja yrittäjän täytyy kuitenkin jatkuvasti tehdä se itsensä myymistä. Ja esimerkiksi mäkin lähetin viime viikolla kaikkien tulevien hyvinvointialueiden hankintajohtajille, nimetylle hankintajohtajille tiedotteen, että Novise Oy tarjoaa julkisten hankintojen asiantuntijapalveluita. Niin sieltä tuli 200 vastausta myös. Niin miksipä joku muu yritys ei voisi tehdä samaa? Kyllä, kyllä vaan. Hyvä. Olisiko muita kysymyksiä vai mentäisikö ripeästi sitten ihan noihin käytännön esimerkkeihin sekä hakuvahdeista että sitten noista ESPD-lomakkeen kiemuroista? Sä varmaan jaat näyttöä sieltä, eikö vaan? Joo, mä otan tuosta, jos ei nyt tosiaan kysymyksiä tuu, niin pieni hetki. No. Nyt jostain syystä mulle ei lähekään tuo Chrome-välilehti pyörimään. Otetaan vielä uudestaan. Kerro vaan, jos mä voin auttaa jotenkin tai avata jonkun näkymän. Niin. Ei kun nyt pitäisi lähteä. No niin, nyt pitäisi näkyä jotakin. No niin, nyt näkyy. Yes. Otan tähän alkuun nyt. Tässä on muutamia ihan hankintailmoituksia, niin otan muutaman semmoisen tähän alkuun. Ja kun tuossa alussa puhuttiin ESPD:stä ja tilaajavastuulain velvoitteista, niin tässä on 2 hyvää esimerkkiä niihin liittyen. Käydään ne nopeasti. Sitten tuosta vielä 2 esimerkkiä lyhyesti DPS:ään liittyen. Elikkä EU-kynnysarvot ylittävä hankintailmoitus, puu, tavaran korjuu ja kaivinkonetyöt Oulun kaupungin hallinnassa oleville alueille.
Ja tosiaan tässä nyt muutamia sanamuotoja, niin puhutaan, kyseessä on EU-kynnysarvot ylittävä rakennusurakka, niin se on noin 5,6 miljoonan euron ylittävä urakka, ja silloin hankintailmoituksessa on tämä EU-merkintä. Sitten kun mennään tähän itse tarjouspalvelun näkymään, joka näyttää tältä, niin täältä kun otetaan pois sulkeminen ja soveltuvuusvälilehti, niin tulee ESPD-lomakkeen mukaiset vaatimukset esille. Kunhan meillä vaan yhteys on riittävän tehokas. Tarkennatko Antti vielä nopeasti sen, että saatko sä sieltä nuo lomakkeet näkyviin ilman kirjautumista vai vaatiiko se ensin rekisteröinnin ja kirjautumisen? Se vaatii rekisteröitymisen ja kirjauksen, eli jos ei ole omia tunnuksia tänne Hilmaan ja tarjouspalveluun, niin ainoat tiedot, mitä näkee ja saa esille, on käytännössä tämä hankintailmoitus. Jos mä tästä nyt tämän katon läpi, niin tämä on hyvin pelkistetty suoraan sanottuna. Ja toki hankintayksikkö voi esimerkiksi tähän tarkemmat tiedot kohtaan laittaa liitteiksi kaikki asiat, mitä ne haluaa ja asiakirjat, mutta lähtökohtaisesti, vaikka ne olisi täällä laittuna liitteiksi, niin se varsinainen kilpailutus hankintapäätöksineen täytyy toteuttaa sähköisesti, eli silloin se pitää olla täällä sähköisessä asiointipalvelussa. Ja jos nopeasti tästä ESPD:tä käy läpi, toki täällä nyt on Novise Oy:n tiedot, koska on täällä omilla tunnuksilla, mutta lähtökohtaisesti tämä on rastiruutuun lomake, ja käytännössä yrityksen täytyy tietää, mihin he vastaa, koska jos vastaa ei, kun pitäisi vastata kyllä tai toistepäin, niin silloin käytännössä voidaan sulkea pois tarjouskilpailusta, eikä voi jättää edes tarjousta. Mutta täällä kysytään ihan yksinkertaisia asioita. Onko tarjoaja mikroyritys tai keskisuuri yritys? Osallistuuko tarjoaja hankintamenettely yhdessä muiden yritysten kanssa? Tehdäänkö niin sanotusti yhteistarjous? Muiden yksiköiden voimavaroja hyödyntävä seikka. Sitten jos mennään poissulkuperusteisiin, niin täällä on ihan yksiselitteiset kohdat. Onko tarjoavalla yrityksellä tuomioita, onko osallistunut rikollisjärjestön toimintaan, onko syytteitä petoksista, korruptiosta, onko verojen tai sosiaaliturvamaksujen osalta jotakin puutteita, onko ulosotossa tai maksukyvyttömyyteen liittyen jotakin haasteita, onko tarjoaja konkurssissa. Ja monesti kun mietitään, että kun julkisten hankintojen tarjouskilpailussa on niin valtavan isoja vaatimuksia ja kovia vaatimuksia, niin kyllä mä itse ainakin yrittäjänä näen, että kun tämmöisiä velvoitetaan, että ei ole tuomiota tai verovelkoja tai rikoksia tai muuta vastaavaa, niin mun mielestä tämä on tietyllä tapaa oikeusturva kaikin puolin, ja näin todennetaan, että yritys on oikeustoimikelpoinen. Sitten jos kyseessä on EU-kynnysarvot alittava hankinta tai pienhankinta, niin silloin lähtökohtaisesti, otan tässä nyt toisen hankintaesimerkin esille, kyseessä on rakennusautomaatio-urakka Nurmeksen kunnan osalta, vähän pienempi urakka, ja tämä on kansallisen kynnysarvon suuruinen hankinta, niin täällä vaaditaan niin sanotusti tilaajavastuulomakkeen tai tilaajavastuulain velvoitteita. Ja lyhykäisyydessään tilaajavastuuvelvoitteet ovat esimerkiksi todistusverojen maksamisesta, todistuseläkevakuutusten ottamisesta, todistusvastuuvakuutuksista ja tapaturmavakuutuksista. Eli käytännössä ihan vastaavia asioita, velvoitteita, vaatimuksia kuin tuossa ESPD:ssä. ESPD on vaan laajempi, hieman tiukempi ja sitä myöten myös edellyttää tai velvoittaa hankintayksikköä toimimaan tietyllä tapaa. Mutta kun puhutaan ESPD:stä ja tilaajavastuuvelvoitteista,
niin se tarkoittaa sitä, että niillä hankintayksikkö tarkistaa ja varmistaa, että tarjoaja on oikeustoimikelpoinen. Näin. Meillä näyttäisi olevan aika käytetty loppuun. Jos nyt on herännyt kysymyksiä tai haluaa vaan ylipäätään kommentoida, niin toivon, että niitä tulisi. Kaikki nämä materiaalit on täysin vapaasti käytettävissä. Mä toimitan ne vielä teille, varmaankin Marja sulle. Joo, kyllä vaan, kiitos. Toimita mulle, niin laitan sitten osallistujille eteenpäin. Joo. Ja tallenne tulee meidän Into YouTube-kanavalle ja lähtee kyllä kaikille osallistujille sitten myös sähköpostilla. Täällä joku kirjoittaa vielä kommenttia, niin odotetaan hetken aikaa. Joo. Täällä oli kiitokset. Kiitokset Antille selkeästä esityksestä ja siihen kyllä varmasti kaikki voivat yhtyä. Tämä oli kyllä loistava paketti, kolme osa-aluetta julkisista hankinnoista. Ja onneksi teemme tästä tallenteen, koska asiaa on niin paljon ja se saattaa olla semmoista, johon joutuu palaamaan, että saamme sen sitten tuonne talteen. Valitettavasti noita hakuvahteja nyt ei käyty tarkasti läpi. Ja jostain syystä, mä tuossa äsken vielä kokeilin, niin mun hakuvahtipalvelu ei toimi. Niin mä olisin mielellään näyttänyt siitä ihan tuommoisen konkreettisen esimerkin. Mutta sopiiko niin, että mä lisään tuohon esityksen loppuun yhden ylimääräisen ihan case-esimerkin, miten se toimii? Sopii oikein sillä hyvin. Sopii. Ja tuonne keskusteluketjuun on lisätty sitten linkki sinne Hilman opetusvideoihin, joissa on sitten esimerkki siitä, kuinka sen hakuvahdin saa päälle. Ja se on todella ketterä laittaa ja niitä voi tehdä niitä hakuvahteja vaikka kuinka monta kymmentä itselleen eri aihealueisiin liittyen, että se on kyllä hyvä systeemi. Mutta joo, kysymyksiä ei taida nyt täällä enää olla, eikä käsiäkään ole pystyssä. Eli kiitos kovasti Antti sinulle tästä 1,5-tuntisesta ja kiitos kaikille osallistujille läsnäolosta ja toivottavasti saadaan jatkoa näille tapahtumille myös sitten myöhemmin. Todennäköisesti syksyllä ainakin sitten kaupungin ostajien kanssa järjestetään jonkinlainen julkisten hankintojen tilaisuus, jossa sitten he esittelevät ensi vuoden hankintoja, että sellaisen uskallan luvata jo tässä vaiheessa tulevaksi. Se on hyvä juttu. Joo, mutta kiitos. Linkki tuonne videoon tulee ja palautekyselyä tulee teille sähköpostiin tässä ihan lähipäivinä. Kiitos kaikille osallistujille ja mukavaa syksyn jatkoa. Kiitos kans mun puolesta ja ei muuta kuin näkemisiin. Näkemisiin.